Meidän täällä Suomessa on erittäin tärkeää pitää huolta siitä, että Suomi ei ajaudu näissä punkka-asioissa Ruotsin tielle. Viimeksi esimerkiksi eilen tulin elokuvateatterista myöhään illalla kotiin mieheni kanssa ja yhtäkkiä punkkari hyökkäsi meidän kimppuumme keskellä pimeää kujaa. Tuli aivan mieleeni Batmanin lapsen tarina. Meidän on pakko laittaa rajat kiinni Norjasta ja Ruotsista ja katsoa, ettei tänne tule yhtään. Suomen oikeistohallitus saneeraa palkat ja tuet suun. Ei ne sinun edustas pitää. Ongelmille sinne keskarilla viittaa. Näin se on. Orpon oikeistohallitus on sun ystävä, jos olet vuorineuvos. Riikka Purra hyvinvoinnin turvaa. Mut rökin paikka on fasismin surmaa. Ennen kuin päivä alkaa tippuu. Äänestetään nykysortaajat vittuun. Pensun kokoomus ne sua sortaa. Petteri Orpo se joukkoja jahtaa. Muista sää, maa tää, se on työläisö. Tämä laulu tappaa fasisteja. Kun Riikka Purra hysää rasisteja. Meidän sinimustat ministerit. Ne huutaa yhtenäinen raja kiinni. Ennen kuin päivä alkaa tippuu. Äänestetään nykysortaajat vittuun. Pensun kokoomus ne sua sortaa. Petteri Orpo se joukkoja jahtaa. Muista sää, maa tää, se on työläisö. Olin minäkin nuoruudessani erittäinkin kiinnostunut punk-aatteesta ja sen ideologiasta, jotka sinänsä ovat oikein hyviä. Muistan esimerkiksi rippijuhlan, jossa kuunneltiin pelkästään Green Dayta. Kaikille punkkareille toivon ja ehdotan DYY. Dyi punks dyi. On syytä muistaa, että punk rock on myös uhka omalle kansalliselle musiikkiperinteellemme. Punk rockissa käytetään 3 sointua. Suomalaisessa kansanmusiikissa sointuja on 4-5. 3 soinnun musiikki ei kuulu Suomeen.